taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Vastustaja tekee muurin, haka näyttää ken on suurin. Siinä onkin mietti. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Ollaan tekemässä videoottelu-ennakkoa tulevan sunnuntain Veikkausliigan runkosarjan päätöskierroksesta. Haka matkustaa Lahteen FC Lahden vieraaksi. Toi ottelu tosiaan sunnuntaina kello 16.00 alkaen. Vieraana tässä otteluennakossa on Teemu Tainion Aisa-pari, Ossi Virta, moikka. Moi. Onko sä, Ossi, huomannut, että Hakan lisäksi sä oot saanut aikaan pienen hypen tuolla noin, ainakin sosiaalisen median puolella? No en ole kiinnittänyt hirveästi huomiota, että on keskittynyt tähän omaan työhön täyspainoisesti. Joo. Niin kuin kuuluukin tietysti. Me julkaistiin eilen video sun noista parhaista tuuletuksista tonne Hakan someen, niin siellä muun muassa Twitterissä yli 6000 katselukertaa sillä koosteella sun tuuletuksista, ja Instagramissa mennään samoissa tuloksissa kuin voittopelien jälkeen noi postaukset saanut, niin herättääkö se mitään ajatuksia? No ensinnäkin tietysti hienoa, että Haka kiinnostaa, ja toisekseen hienoa, että joukkue on pelannut upean kauden ja lisännyt sitä kiinnostavuutta ja ollaan saatu tärkeää tukea kannattajilta ja seuraajilta, ja sehän on hienoa. Joo. No se varmaan tää on semmoinen niinku positiivinen pyöre, mitä niinku varsinkin tältä viestinnän näkökulmasta katsoo, että se niinku kaikilla mittareilla tällä hetkellä mennään oikeaan suuntaan, että se voittoputki tietysti ruokkii sitä hypeä, mikä siinä tulee. Mutta, totta kai. Mutta mitäs sitten nämä sun suoritukset, niin mistä ne lähtee oikein? Onko se niin tunteella siinä pelissä mukana? No joo, tietysti kaikkien niin kuin pelien eteen on tehty niin pelaajat, valmentajat kuin taustat ihan mielettömän määrän töitä joka päivä, joka viikko. Ja sitä kautta, kun tulee onnistumisia sit kentällä niistä asioista, mitä ollaan harjoiteltu ja niiden asioiden pohjalta, joiden eteen ollaan tehty töitä, niin totta kai siitä tulee ihan mielettömän upea fiilis. Ja peli on tietysti semmoinen tilanne, missä pitää täyspainoisesti keskittyä siihen läsnä olevaan hetkeen ja niihin asioihin, mihin voi vaikuttaa, ja kaikki fokus on siinä, että saadaan mahdollisimman hyvä tulos, pelataan mahdollisimman hyvin ja saadaan ne harjoitellut asiat sinne kentälle siirtymään. Mutta totta kai myös niin kuin pelien sisällä on hyvä nauttia niistä onnistumisista ja hyvistä hetkistä, pelien jälkeen nauttia onnistumisista ja hyvistä hetkistä, koska niitä varten duunia tehdään päivittäin. Se on se lyhyt hetki, on sitten pelaajan tai valmentajan tai taustahenkilön tuuletus ja muutama sekunti ja sitten taas mennään eteenpäin seuraavaan kohti. Joo, eli se ei ole ihan sama asia kuin tuolla niin kuin tosi kannattajalla tuo katsomossa, kun hän juhlii maalia, että sulla siellä tavallaan, tai siis penkillä siellä purkautuu semmoinen lataus niin kuin onnistuneesta työstä, mitä on tehty niin kuin tässä kuukausia sen eteen, että just nyt sitten päästään nauttimaan. Ehdottomasti, ja meillä on muutenkin semmoinen ilmapiiri joukkueessa, että jokainen pelaaja, valmentaja, taustahenkilö saa näyttää tunteensa, saa olla oma persoona, saa olla oma itsensä, ja pitää myös näyttää ne hyvät hetket ja hyvät tunteet, ei pelkästään niitä tunteita, kun tulee pettymyksiä ja tappioita, joita väistämättä urheiluun kuuluu. Niin myös hieno hetki, että kuka tahansa tässä joukkueessa on, niin pystyy näyttämään niitä positiivisia hyviä fiiliksiä. No onko välittynyt myös tätä katsomosta sitten tänne kentälle semmoinen positiivinen fiilis? Ehdottomasti on. Ja voin sanoa jo heti, ensimmäinen Ilves-kotiottelu, derby, joka voitettiin sarjan avauksessa, niin jotenkin tuntui, että hirveän lämmin tunnelma oli katsomossa. Ja siitä lähtien lähestulkoon joka pelissä on niinku saanut ihan mieletöntä kannustusta, etenkin kotipeleissä, mutta et esimerkiksi Ilves-vieraspeli sitten, tämä viimeisin derby, niin siellä tuntui, kun oltaisiin pelattu kotona, että sielläkin oli upeata kannustusta, ja se on meille tosi merkittävä juttu, ja pelaajat ja valmentajat, kaikki saadaan siitä hirveästi lisää. Joo. Mä itse asiassa huomasin ihan saman, että siellä Ratinassa niin tuntui, mä olin hetkinen, että ollaanko me nyt Tampereella vai Valkeakoskella, mutta joo, siellä oli huikea kannustus. Mut hei, mennäänkö tästä näin tunnelmasta ja fiilistelyistä sitten tuohon jalkapallon tai otteluiden puolelle. Otetaan vähän kiinni ensin Honka-ottelusta. 2-1 upea voitto kotona täällä tehtaan kentällä. Hongan maali tuli pienestä lipsahduksesta, lapsuksesta, mutta jos ajatellaan puolustuspeliä siinä ottelussa, niin kuinka tyytyväinen oot tai olitte Temen kanssa, valmennuksen kanssa, Honka-matsin tuohon puolustamiseen? No joo, jos mietitään ensimmäistä puoliaikaa, niin käytännössä se maali oli ainut maalintekotilanne, mikä Hongalla oli, ja muita varsinaisia tilanteita ei ollut. Toki ei ollut toiseenkaan päähän maalipaikoilla mässäilyä, mutta sanotaan näin, että meillä oli noin 3 suhteellisen hyvää maalintekotilannetta,
ja Hongalla tämä yksi. Ja kokonaisuudessaan niin pystyttiin pitää Honka pois vaarallisilta paikoilta, syömään heidän vahvuudet pois. Sitten taas tietysti toka jakso, niin siihen meidän maaliin asti, oliko 2-1 maali 78 minuuttia tai jotain tällaista. Ja vasta sen jälkeen alkoi sitten tämä Hongan mylly niin sanotusti, kun heidän oli pakko ottaa riskejä ja nostaa pelaajia ylös ja pelata vähän kaikki tai mitään taktiikalla. Niin sitten rupesi totta kai tulemaan muutamia oikeasti hyviä maalintekopaikkoja myös meidän päähän. Mutta sanotaan se 78 minuuttia, niin peli oli aika hyvin niin kuin kontrollissa puolustussuuntaan ja niin kuin koko kausi, niin meillä on ollut hyökkäyspeli vahvaa ja sitä jatkettiin nytkin. Ja se oli yksi aika tasapainoisimmista esityksistä läpi kauden, jos ei sitä ehkä ihan viimeistä kympin myllytystä lasketa, mutta se on normaalia, niin tapahtuu isoillekin seuroille maailmalla, että vastustaja panostaa hyökkäykseen ja joutuu ottaa hirveän määrän riskejä, nostaa paljon pelaajia ylös, toimittaa palloa maalilla, niin aina sieltä joku pomppu tulee vastustajalle myös. No miten uskotte, että onko nyt lääkkeet löytynyt? Sitä on tässä enemmän ja vähemmän läpi kauden puhuttu nimenomaan tätä puolustuspelaamista. Hyökkäys on toiminut, mutta sitten puolustuksessa ehkä on ollut vähän tekemistä. Niin onko nyt semmoinen tunne, että tämä jatkuu, mitä Honkapelissä nähtiin? Tietysti täytyy muistaa, että peli on niin kuin kokonaisuus, eli ei voida niin kuin puolustaa hyökkäyksen kustannuksella tai hyökätä puolustuksen kustannuksella. Ja tietyllä tavalla tilanteen vaihdot pitää olla aina jollain tavalla niin kuin ennakoinnissa tai kontrollissa, niin sanotusti jo hyökätessä tai jo puolustettaessa. Että sitten on vielä erikoistilanne pelaaminen on vielä oma maailmansa, josta meille on muun muassa sitten tehty maaleja, etenkin alkukaudesta. Eli täytyy sanoa, että se on niin kuin aina kokonaisuus. Ja tietysti fakta on se, että me on päästy liikaa maaleja. Ilman muuta se on ollut sellainen asia, mitä on niin haluttu totta kai kehittää ja halutaan kehittää jatkossakin, mutta ei sen kustannukselle, että hyökkäyspeli kärsii siitä, eli ei tulla laittamaan kaikissa peleissä bussia parkkiin, vaan tullaan rohkeasti toteuttamaan oman pelin periaatteita, mutta pientä hienosäätöä puolustukseen, pientä hienosäätöä hyökkäykseen niin kuin, ja kokonaisvaltaiseen pelaamiseen, niin se on se juttu. Ja idea on, että me kehitytään kaikilla pelin osa-alueilla kauden aikana ja sitten myös sitten tulevina vuosina. Yes. Että tavallaan totta kai me halutaan ottaa toi kompaktius, mikä oli ekalla jaksolla mukaan, mutta myöskin se energisyys ja aktiivisuus tietyissä hetkissä, milloin voidaan puolustaa niin sanotusti vahvemmin eteenpäin. Joo. No sunnuntaina sitten vastus kaikin olettamin helpottuu. Tosin Lahti taistelee taas sarjatalla kuin toisessa päässä. Että jos Honka on ollut positiivinen yllättäjä tällä kaudella, niin Lahti taitaa sitten olla se negatiivinen tai se toisen ääripään yllättäjä, vai mitä olet Lahden kaudesta mieltä? No joo, tietysti jos miettii niin kuin alkukaudesta, että niillä oli aika hyviä pelaajia niin kuin yksilötasolla joukkueessa ja kesken kaudenkin vähän joukkue vahvistui. Maailmalta tuli pelaajia ja paluumuuttajia, Veikkausliiga ynnä muuta, että ei se niin huono joukkue sinällään niin kuin pelaamateriaaliltaan ole kuin sarjataulukko näyttää, mutta syystä tai toisesta heillä on ollut nyt vähän vaisumpi kausi tähän asti ja niin kuin sä itse sanoit, niin siellä on sarjapaikasta taisteleminen kyseessä, niin varmasti niin kuin erittäin nälkäinen ja päättäväinen joukkue tulee vastaan ja sitä kautta tässä sarjassa ei ole niin kuin helppoja pelejä, vaikka klisee onkin, että täytyy muistaa, että niin kuin me ollaan pystytty voittamaan KuPSia, me ollaan pystytty voittamaan Honkaa, mutta sitten taas me ollaan aikanaan pystytty myös menettämään meitä alapuolella oleville joukkoille pisteitä. Mutta tästä huolimatta niin meidän ainoa tavoite on voittaa se peli ja pelata hyvä matsi ja kehittyä taas entisestä. Ja ehdottomasti halutaan pitää tämä positio, mikä meillä on nyt tässä runkosarjan viimeisessä ottelussa ja sitten yläloppusarjassa jatkaa sit sitä kiipumista ylöspäin. Joo, Honka-ottelussa tosiaan varmistui ylemmän loppusarjan paikka ja nyt sitten tasapeli riittää siihen, että neljäs sija varmistuu. Mainitit jo, että voittoa lähdetään vain ja ainoastaan hakemaan. Mitä siihen vaaditaan, että se voitto tulee? Totta kai se vaaditaan, että me tehdään ne omat hyvät pelin periaatteet, mallit hyökkäyspäässä, niin kuin ollaan harjoiteltu ja puolustetaan yhtenäisesti ja kurinalaisesti kuin Honkapelissä ja luotetaan siihen omaan tekemiseen pelin alusta pelin loppuun, tapahtui mitä tahansa, niin se on ollut yksi meidän vahvuus, että ollaan oltu sitten johto- tai tappioasemassa, niin aina ollaan pelattu pelit loppuun asti ja niin tehdään nytkin. Ja niin kuin on sanottu aikaisemminkin, niin meidän tapa on ollut aina se, että me keskitytään siihen meidän omaan tekemiseen, oman pelin hiomiseen läpi viikon ja muutamat mausteet tulee sitten lähempänä peliä siitä tulevasta vastustajasta. Mutta pääpaino on aina, että se meidän oma tekeminen on mahdollisimman laadukasta ja sitä kautta saadaan se voitto. Nyt kun tässä on kuunnellut sua 10 minuuttia varmaan kohta, niin tuli semmoinen tunne, että ei ole mitään hätää siitä, etteikö 3 pistettä Lahdesta lähtisi sunnuntaina mukaan. Jos lähdet mukaan Lahteen paikan päälle kannustaan, tai miksei kotikatsomoissakin, niin kannattaa käydä hommaamassa vähän haka-asustetta päälle. Jos et ole huomannut, niin meidän verkkokauppaan
uudistunut. Kannattaa käydä ihan senkin takia kurkkaamassa, että minkälainen alusta, minkälainen verkkokauppa siellä tällä hetkellä on. Ja sieltähän löytyy muun muassa alennuksia. Muun muassa tämä alkujaan 40€ hintainen huppari on nyt alennuksessa 25€. Ja kaikki kappaleet myydään loppuun asti. Tosin tätä ei varmaan kukaan saa, koska mä ajattelin itse käydä ostamassa tämän pois. Mutta menkää kurkkaan ihmeessä store.fchaka.fi. Hei, paljon kiitoksia Ossi ja tsemppiä sunnuntaille. Kiitos Esa. Taidot mestarin, vastustaja tekee muurin. Haka näyttää ken on suurin, siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, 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 Haka pelaa eikä pelkää, antaa aina muille selkään, ottaa aina pinnat kotiin.